Rähmäkäpälä. Terve! Hei taas. Yksi kalja. Tuot Sini. Pistä se saman tien tuplana. Mitä jos mä haluan? Mitä? Mitä sä oikein oot, poika? Tää? Kalja tänne ja heti. Sulle mitään olutta tarjoilla, poika. Helvettä! Hei, otetaan! Rennosti! Anne ne kädet alas. Hei homo! Varo vaan sinäkin, kun olet yksin tuolla käytävässä. Koska Ismo laitella. Ei taatusti jätä tollaista hyökkäystä kostamatta. Ai niinkö sä teet? Sä karkotat kaikki asiakkaat ja se on hyvä sulle eikä mulle eikä tälle bisnekselle. Jukka! Älä nyt turhaan stressaa. Katos. Me ei muuta kuin peremmin. Vanha kunnon Nikkinen. Me ollaan tässä vähän keskusteltu ja tultu siihen tulokseen, että olisi paras, että sä muuttaisit täältä. Helvetti. Ketkä te ootte keskustellut? Ja mitä se sulle Kaikki tästä huolissaan. Eikä mä nyt muuta mihinkään omasta kodista. Sä lähdet. Et sä nyt tajua, että mä oon tappanut edellisen asukkaan. Tosi ikävää. Mutta siitä huolimatta mä en aio muuttaa yhtään mihinkään. Kuulinko mä oikein? Mutta te hyvät herrat sen sijaan saatte poistua, olkaa niin hyvä. Hei Nikkinen! On olemassa semmonenkin sanonta, että asuntokirja mulle! Vai haluatko puukosta? Asiahan on sitten sille selvä, joten nyt helvettiin täältä! Voi perhana sun kanssas!